Kotka ja Lehmasaari. Tällä kerran Kymenlaakson virkistysalueen yhdistyksen ylläpitämiä tuli- ja taukopaikkoja. Elokuussa aika vähän täällä on ihmisiä enää. Kesäsinhän tää tuntuu olevan ihan täynnä tää Lahti. Mutta tänään pääsee omalla veneellä tai sitten vuoromoottorilla. Ainakin kesäsin, en tiedä onks enää elokuun puolivälin jälkeen oikein liikennettä. Kaikki löytyy. Otan linkit taas sinne alas. Täällä kuustellaan. Leikkipaikkaa mä en oo nähnytkään. Tää kaikkein lähin. Tää taitaa olla se vanha tulipaikka. Ja sit heti tässä harjun päällä on tää uusi iso, komean näköinen paikka. Tuossa on kaivokin. Katsotaan, onko siinä mitään testiä, onko juotavaa vettä. Kaivo on ainakin heinäkuun lopussa testattu ja todettu vesi hyväksi. Hyvin toimii. Pitkä avaa se putki, että vähän aikaa joutuu pumppailemaan, mutta vettä tulee. Tosi siisti ja tilava taukopaikka, on puita ja hyvät vessat ja siistit ja hyvällä ylläpidolla. Mennään katsomaan niitä muita paikkoja. Siisti ja avara se on tää toinenkin paikka. Jättäkää lahjoituksia, se tukee tätä toimintaa, pysyy paikat siistinä. Tää on kuitenkin tosi arvokas työtä. Eli toi edellinen paikkahan oli vähän niinku pohjoiseen siitä Lahdesta. Tosi hienot polut tää menee ja mukavaa kuivaa kangasmaastoa. Osittain täällä on luonnonsuojelualuetta ja sitten oli ihan etelässä on yksityisiä alueita, että silleen tarkkana saa olla. Nyt tää kääntyy tonne länsirannalle. Siellä pitäisi olla vielä yksi taukopaikka. Käydäs kattoo. Tosi siistis kunnossa on toi länsipuolenkin taukopaikka. Kyllä täällä viihtyy. Ja tälle elokuun loppupuolelle tosi hiljasta. Nyt on viikolla. Viikonloppu se varmaan vielä riittää väkeä, mutta nyt on tää saa olla ihan yksinä. Komeat kalliot ja hiekkarannat. Ja tosiaan julkisellakin pääsee, jos ei omaa venettä ole tai kaverilla venettä. Sellainen oli Lehmasaari. Tosi siisti, kolme taukopaikkaa, kyvin ylläpitämiä, siistit vessat, hyvät polut ja mukavat maastot. Tänne kannattaa kyllä ehdottomasti tulla vaikka vain päiväretkellekin tai sitten telttailla yöksi tai veneellä, jos tuu semmonen olla. Kiitos taas kun jaksoit tänne asti ja
Muista tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Se tukee tätä toimintaa. Kiitos.